Eli työturvallisuusauditoinnit olisi niin asia. Eli tuota niin, tekee työturvallisuusauditointeja asiakkaille niin tämän tuota niin Safe in hankkeen kautta kuin ihan yleisestikin. Ja on kasannut tähän tuota niin esitykseen Yleisiä havaintoja, että minkälaisia havaintoja me havaitaan, kun tehdään työturvallisuusauditointeja erilaisissa varastoalan yrityksissä. Ja tietysti täällä on paljon ääriesimerkkejä, että täytyy aina muistaa se, että kaikki, kaikki, kaikki ei aina näy kaikissa paikoissa samalla tavalla. Lyhyesti se, että tosiaan se hanke on Lapa ammattikorkeakoulu Lapin yliopiston työ, TTS Työtehoseuran yhteistyöhanke, jossa parannetaan sisälogistiikkatoimijoiden työturvallisuutta, työhyvinvointia, edistetään pk-yritysten kilpailukykyä, tuottavuutta ja uusiutumista. Ja osana hanketta TTS on toteuttanut näitä työturvallisuusaudintoja kymmenissä yrityksissä niin päin, että ei uuden kuin Lapin alueella. Ja tuota niin, näissä auditoinnissa on kirjattu ylös havaittuja turvallisuuspoikkeamia yritysten toiminnassa, ne on jaettu yrityksille ja, tuota niin, ja näitä kierroksia on tehty kaksi, eli se alkukartoituskierros ja se noin vuosi sen jälkeen tehty sitten jatkokartoituskierros ja on ollut kyllä niinku todella miellyttävää havaita se, että tuota niin, siellä on tosi paljon tapahtunut erittäin positiivista kehitystä. Ja tuota niin, työturvallisuusauditointi, kun me se suoritetaan, mitä se pitää sisällään, niin alkaa ihan siitä kuorisuojauksesta, että kuinka helppo yritykseen on päästä sisälle. Olkoon se sitten sitä varsinaista reittiä, vaan sitten sellaista reittiä, mitä ei kenties ole tarkoituskaan päästä sisälle. Minkälaiset suojavälineet siellä on heti kättelyssä esimerkiksi vieraille henkilökunnalle tarjolla. Onko suoraa pääsyä varastokautta tuotantotiloihin? Onko se rajoitettua? Vaaditaanko, että on tuota niin opasmatkassa vai ei? Onko yksin liikkuminen varastossa mahdollista? Minkälaisia työskentelyohjeita löytyy? Ihan kirjallista ohjetta. Ja sitten taas, että minkälaisia työskentelytapoja varsinaisesti noudatetaan. Seurataan myöskin niiden koneiden laitteiden kuntoa, niiden oikeita käyttöä. Sitä työn seurantaa tehdään havainnointia, eli pysähdytään heti, aikaa aika että mitä siellä oikeasti siellä ympärillä tapahtuu. Haastatellaan paljon työntekijöitä, että yritysten henkilöstöhän on tosi iso voimavara, siellä on aivan mahtavia kehitysajatuksia monestikin tuota, niin, havaittu. Et, et, tulee vähän tämä suomalainen niin, ku, tuota, niin, tää, että ei kehata mennä sanomaan, vaikka saattaisi olla todellakin hyviä kehitysehdotuksia, niin jotenkin tulee sitten sellainen, että en kuitenkaan viitsi viedä sitä eteenpäin. Että ollaan tässä tota, niin näiden auditointien aikana niin saatu paljonkin vietyä hienoja esityksiä eteenpäin työnantajille toteutettavaksi. Seurataan totta kai sitä että miten se näkyy siellä niin sanotusti lattiatasolla, minkälaista näkyvää laatua siellä tapahtuu, mitä mittareita on käytössä miten kehitysideoita, miten niitä kerätään, mitä niille tehdään, ja varsinkin, että miten niistä kerrotaan sitten niistä jatkotoimenpiteistä henkilöstölle. Ihan samalla tavalla kehitysohjeet, minkälaista koulutusta on yrityksessä, yrityksessä tarjolla, niin edespäin, niin edespäin, niin edespäin. Eli näistä pohjaa sille auditoinnille, kun lähdetään tekemään niin sanottua työturvallisuusauditointia yrityksessä. Meidän auditointi tietysti huomattavasti pehmeämpi kuin se aluehallintoviraston auditointi, että me olemme siellä totta kai niin kuin työturvallisuus, niin kuin aluehallintovirastokin auttamassa, mutta vähän pehmeämmin keino sanotaanko näin. Niin, no joo, no sitten, että mihin asioihin usein törmätään, niin tässä on nyt niin usein pienkymmenten tuota niin yritysten osalta, niin että minkälaisiin asioihin on törmätty, niin törmätään usein sillä tavalla, että kaikki oli niin positiivisia asioita, mutta täytyy sanoa edelleen muistuttaa se, että tämä on koonti useista kymmenistä käynneistä. varastosta saattaa löytyä kulkureittejä kuormalavahyllyjen kautta. varastossa on kulkureittejä kuormalavahyllystöissä. Siellä ei välttämättä ole putoamissuojia kautta sivuputoamissuojia. Kuormalavahyllystön kiinnitykset lattiaan saattaa olla puutteellisia, Taine saattaa puuttua kokonaan. Erittäin yleinen on tämä alareunassa oleva tämä kuormalava hyllystö on, ö, siellä saattaa olla kantavuustaulukot, mutta ne on väärät. Eli ne onkin toisen tyypin hyllystölle tai ne onkin sitten eri tyypin vaakapalkille tai pystypylvästyypille. Hyllystössä löytyy jonkun verran vaurioita, joskus vakavampia, joskus vähän vähemmän va vakavia ääritapauksessa ne on todellakin ongelmallisia. Öö, tässä keskellä isolla että kuormalava hyllystöön tehdyt rakennemuutokset eivät vastaa kuormituskylttejä aiheuttaa hyllystön kantavuuden heikentämisen, niin tuo, tuo, on aika yleistä, että no joo, kuormalava hyllystö itsessähän, no nimihän tulee APR, Adjustable Pallet Tracking System, juu, kyllä se on tarkoitettu, että se on säädettävä kuormalava hylly mutta pitää tietää, että kun lähtee säätämään, että mitä mikäkin muutos tarkoittaa. Kuormalava hyllyissä tulee kiinnittää huomiota lavojen ja tasaisesti niin, että ne on molempien vaakapalkkien päällä ja niin, että se kuormalava kantavat kulmapalikat ovat siellä vaakapalkkien päällä. Tuolla vielä tuolla taustalla tuo, että kuormalava hyllystössä lukuisia puutteita, vaurioita aiheuttamme mahdollisesti sitten kaatumis- sortumisvaaroja, että näitäkin on vastaan tullut, että tota, niin olen, olen, ollut sellaisessakin tilanteessa, että hyllystö oli jo kaatumassa, eli siellä oli jatkuva romahdus käynnissä, ja, ja, si, si, silloinhan meillä on jo huolia hätä sitten käsillä sitten kun mennään eteenpäin trukkityöskentelyyn, niin kaistaviivotus, eli joskus puuttuu se kaistaviivotus, eli se, että oikein vasen kuka ja mitä puolta ajaa. Joskus havaitaan, että trukki puuttuu perehdytys siihen trukin kuljettajan tehtävään tai puuttuu työnantajan myöntämä kirjallinen ajolupa jollekin tietylle konetyypille tai sitten sitä ei ole ollen ulkopuoliset kuljettajat käyttää yrityksen trukkeja ilman perhetystä kautta ajolupaa. Tämähän on vähän sellainen ikuisuusongelma, että jos ja kun silmä välttää kuljettaja tulee tuota niin hallia, jos ei siellä ketään näy hallissa, niin hyvin äkkiä se karkaa ja ottaa vähintäänkin lavan siirtovaunuun alle ja rupeaa omatoimisesti purkamaan kuormaa siihen tuota niin hallin lattialle välttämättä kysymättä sen kummemmin lupaa siihen, että onko hänellä oikeutta käyttää yrityksen koneita kautta laitteita. Jonkun verran havaitaan sitä, että näitä trukkien latauslaitteita, niin niitä on sijoitettu esimerkiksi näihin kiinteisiinkin teräksisiin hyllystöjärjestelmiin ja ja, ja, sehän sitten taas aiheuttaa sen, että jos sinne vahingossa menee sohasemaan haarukalla, niin äkkiä saadaankin sitten vähän jämäkän sähköistystä pitkällekin matkalle hyllystöön. Kulkupoistumisreiteillä asioita, mitä havaitaan, niin ulko-ovia saattaa olla kiinattu auki, hätäpoistumisteita tukittu, jätepuristimien edessä ruuhkautuu liikenne, lastauslaiturilla saattaa olla puuttumiset puutteelliset putoamissuojat. Saattaa olla sellainen tilanne, että vaikkakin tuota, niin kuljetusyksiköille on kiinnityspisteet lastauslaiturissa, mutta ne ei välttämättä ole käytössä. Kemikaalipuolen varastoinnissa niin kemikaaleille ei välttämättä ole ollenkaan valumaaltaita. Ollaan törmätty sellaisenkin tilanteeseen, että kemikaaleita, vaarallisia aineita säilytetään maapohjaisessa varastossa, jossa ei ole minkäännäköistä suodatinkangasjärjestelmää ollenkaan. Öö, kemikaalijätteet varastoitu kenties sekaisin, jolloin sitten saadaan aika mielenkiintoisiakin kompo, kompoja aikaiseksi. Öö, varastossa ei välttämättä ole tarvittavia Ensiapuvarusteita kemikaalionnettomuuksia varten, esimerkiksi tuota, niin imeytysaineita, silmähuhtelupulloja, ei, ei välttämättä ole tuota, niin turvaohjekortteja tai ainakaan päivitettyjä turvaohjekortteja. Paloturvallisuuden kannalta niin, tuota, niin, puolet on puutteellinen tai kokonaan puuttuva palohälytysjärjestelmä, liian vähän kautta vanhentuneita ensisammuttimia kiinteistöovien lukituksissa puutteita niin, että pääsee sisältä ulos, mutta ei pääse ulkota sisälle. Hallista saattaa löytyä niin ylimääräistä palokuormaa, muun muassa käytettyjä autorenkaita, pahvia ja niin edespäin. Palopostimien sammuttimien edessä roskia, kuormalaoja aiheuttaa turhaa palokuormaa, estää vapaan pääsyn kohteelle, niin edespäin, niin edespäin, niin edespäin muita havaintoja, esimerkiksi se, että tuota, niin tuolla on tuo, että panostus perehdyttämiseen kaksi jakoista. mä toisaalta ymmärrän sen, eli se, että se oma kokenut henkilökunta, se joka on vakituisessa työsuhteessa, heitä aktiivisesti on perehdytetty opastettu, mutta sitten kun tulee se vuokratyöntekijä tekemään kenties jotakin yksinkertaista avustavaa työtehtävää, niin Minkä laajuisen, kuinka pitkän perehdytyksen hän saa ja mihinkä kaikkeen hän saa sen perehdytyksen. Voidaan havaita, että työtapaturmia tai läheltä pititilanteita ei välttämättä seurata lainkaan, jolloin se työturvallisuuden jatkuva kehittäminen on aika haastavaa on havaittu tällaisia, että henkilön ostokori on pahasti vaurioitunut, vuositarkastus on aikoja sitten ollut tekemättä, eli että se on käytännössä käyttökielossa. Kuitenkin tämä kyseinen nostokori löytyy kiinni trukista ja siellä oli henkilö sisällä, niin edespäin. Mutta tota niin, hy hyvähän tässä on se, että nämä on asioita, mihin päästään niin kuin puuttumaan ja erittäin positiivista on se, et, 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 esimerkiksi nämä Seifinlock hankkeen piirissä olleet yritykset, 13 kappaletta, johon kaikkiin tehtiin kaksi kierrosta, niin kaikki yritykset pystyivät parantamaan sitä turvallisuutta niin kun erittäin hyvin. No, on vielä tuo, että löydettiin useita yhteneväisiä poikkeamia varastojen toiminnassa. Useimmiten nämä poikkeamat liittyvät näihin kuormalla hyllystöön Kuormalava hyllystöjen käytössä havaittuihin virheisiin tai puutteisiin tai vaurioihin hyllystössä. Eli että siellä hyllystössä siellä on monia asioita, missä on vielä paljon opittavaa. Trukkityöskentely on aina sellainen yksi pikkuinen akilen kantapää, kun toisaalta taas työskentelyn tulisi olla hirmutehokasta. Ymmärrän sen. E voi olla, että ohjeita, että jos ja kun mastoa lasketaan tai sitä nostetaan, niin silloin kone ei saisi liikkua poikkisuunnassa käytävillä, ja mikä erittäin hyvä ohjekin on, mutta sitten kun, kun, tulee se niin armas kiire, niin sitten siinä saattaa käydä sillä tavalla, että kone lähtee liikenteeseen ja tulee ensimmäinen hylly, hyllyalitus, ja tuota, niin silloin käykin sitten pamahdus. Ja, ja tota, niin jonkun verran havaitaan sellaisia yleisiä puutteita työturvallisuudessa, perehdyttämisessä, koulutuksessa. Mutta edelleen haluan korostaa sitä, että näiden turvallisuusauditointien kautta saatua tietoa, niin sitä on hyödynnetty yrityksissä yllättävänkin hyvin, eli saatu sitä selkeää tason nostoa sinne yritysten turvallisuuskulttuuriin. Ja kun Sari tuossa äsken pyysi kommenttia, niin täytyy sanoa, että kyllä tuo Rovaniemen moottorikelkkatehdas on niin kuin se kyllä selkeästi siinä parhaimman viiden prosentin joukossa, missä minä olen niin varastoissa vierailut. Et, et, no tietysti se, että lähemmäs tuhat työtapaturmatonta päivää, niin kyllä se jostain kertoo, ja minusta se kertoo aika pitkäjänteisestä turvallisuustyöstä. Ja joka taas sitten taas säästää aika pitkä pennin työnantajalle. Ja, ja, ja kun siellä on kokenutta sakkia, ei hirveästi vaihtuvuutta, niin on varmasti osaava tiimi. Että tällainen oli tämä minun lyhyt esitys.